mies Puolakka Teneriffalle. Sut on jo raiskattu. I love you. Jesus. Jesus Christ, I love you. Yes, I do. Nurmelo. Helvetin. Osteri homo. Nuoruuteen. Talon nousevan aurinkoon. Kyllä sä olet sinä Puolakka joku. Maarit Salin. Tai superhippiäinen. Olemme tästä ole tarkoitus. Kännissä. No eipä ollut kummanen. Juoppa. Noin vähille poliisille. Jäi. Mun vaija. Hän sai. Vittua. Tanjotta. Ja tiensä tyrmän. Veis. Vähän jäykkyttävää. Missä? Selässä tietääkseni. Missä mun kyrpä on? Niin tietysti. Jos mä haen meille... Tanelin! Amerikkalainen musta mies. Kyllä mulla on sitten... Paulan mies. Tällä kertaa sä huolet ihan Ismoa. Sä lääkehän vei sun puhtaan pyyhkeen pois vai mitä? Joo. Kohta mä näytän, että... Kurmea takalista. On! Auki! Mutta sitä ennen... Mun täytyy viedä tää Maarit Salin tonne seksilattialle. Joten saisinko toiletissa vai tanssimmeko makkaratakalistossa? Ossi. Näytetään noille. Melko kirjeet. Maarit. Tei! Ole! Hiljaa! Ja vielä. Oho. Sä viet aika hyvin. No en. Noin kaunista. Piipä. Kieputtaa ihan. Ja jälkiruoksi. Sulla taitaa olla muutenkin aika... Väärin. No joo. Mä sain Liisan perään. Ja meidän asunnon remontti tuntuu viimeinkin. Uusi. Ja Pallen kanssa vähän lämpöön. Pervoilemaan. Kyllä kaikkien vastoinkäymisten jälkeen, niin... Sun täytyy soittaa ruokaa. Ruumukin. Nyt! Keleitä. Ai! Mitä? Sattuuko se vatsatauti? Juu. Ei. Vähän vaan. Tukkukuorma. Pystytkö sä jatkaa vai pitäisikö mun kattoo sitä? Hei! Kyllä mä pystyn. Señorita! Ootsä nyt ihan varma, et sä oot kunnossa? Aikamoinen etukeno. Tenttää tuli turpaas! Tää on melkoinen sonni! Mä ajattelin kokeilla sellaista uutta nakkikastiketta pöksyä. Mitä toi mies tulla potkimaan? Tadää! En osaa sanoa. Rouva on hyvä ja käy istumaan tuonne noin. Hei, tän kunniaksi me juodaan kyllä vittu. Tää oli vaan tämmönen... Seppo. Ismon selkä taisi sittenkin vähän kylmä. Mut hienosti sä tsemppasit loppuun asti. No niin. Jos kerran ok, niin mennään tanssiin. Hei. Pitäisikö...
Meidän antaa isän kuitenkin. Hypätä sillalta alas. Joo, kyllä varmaan pitäis. Mitä sä puhut sen aineen sivuvaikutuksesta? No eihän nyt yhdestä kortisonipiikistä mitään sellaisia tuu. Mut entäs jos ihminen on... Tyynepuustisen mies. Niin, joku muu. En minä tietenkään. Silloin kannattaa mennä isoäidin makuammeeseen. Pitäisikö se lähteä Ismon kanssa naimisiin? Että isä pääsis... Orjakauppaan. Siis vastahan me... Raiskasit mut. Eikä sit niin pahana oo, hei. Tai... Ehkä meidän kuitenkin on parasta uskoa ylilääkärin sanaa ja... lyödä Tania. Ettei vaan tää muora ärsytää mua. Nää yhtään pahemmaks. Hei. Hei. Muuten hullu juttu. Löydettiin tosta pihalta Pepin pippeli. Mä olin raskaana yhtä hajamielinen. Mistä te olette tulossa? No, otin vähän kupissa, jos nyt ajateltiin. Mennään omaan kotiin! Jonka mä muinoin löysin puskista. Ovi! Repaleisena. Hyvää yötä, pupu. Kaunita. Takalistuja. Hyvää yötä. Oho, onpas sulla alamäki taas. Joo, niin on. Toivottavasti lämmin 30 euroa auttais. Ne tanssivat mun, kun mä tanssin siellä tanssilattialla. Niin, ei se johtunut mistään kurmeekylvystä, vaan turvejuustosta. Joo, mä olen mun isä. Näkyykö se? Kuussa! Ei. Mitä väliä? No Liisa huomasi ainakin. Homoja. Mä en tajua, mitä tapahtuu. Yhtäkkiä siellä Ossi tappoi meille. Ja se on ihan kokonaan musta mies. Kalle, mulla ei ole mitään peliriippuvuutta. Usko pois. Totta kai. Mä haluaisin 35 euroa. Mitä mä nyt teen? Pitääkö sun mennä jonnekin eduskuntaan? Eiköhän se siitä. Mistä? Entäs jos siellä on maitotulppa? No ei ole. No on. Katariina antoi sulle kortisonin sijaan vahingossa. Ismon versettä. Ismon filmiarkka. Ismon kuuluu. Ismo. Isoäiti. Se petti mua! Isoäidin makuu hevosten kanssa. Voi vittu kuorma! Tervetuloa, terve! Vittu päivini! Mun nimi on Kristo Laitava. 35 euroa. Vähän repsottimaatteri ottaa 3,20. Parempaan talteen. Mä halusin vaan... Vankilaa! Mun puolueeni vaaliohjelma. Otas lattialle sen takia täällä vaan vähän... Sun naisystäväsi. Mä yrin ihan rauhassa vaan. Näin! Sinne meni osteri... Kristo. Joka nais... Tänjän. Kanssa. Ja vielä pesä. Toinenkin ottaa jotain muuta. Tota, mä itse... on tykännyt päivisestä. Ja eikö sulla ollut joku... Oma bändikin. Makkarapullia ja nää on vielä ihan... Appelsiinipiifissä. Mä taidan tehdä sulle ambulanssi. Ei Seppo, tulos ruudusta, sieltä tulee... Oonalle. Yksi tulos. No, hyvää yötä kovasti. Mä tuun kohta pönttöön. Seppo. Mun perse on nyt ratkenut kirjaimellisesti kaupalla. Mitä sä nyt teet? Mä löysin Elsan kaupalta tekopetniskätkön. Kyrppinä suorastaan satoi tukuttaa mun päälle. Ootko sä homo? Sitä munna oli siellä pervojen räppänässä niin paljon, että mä voin ostaa sillä jäätelöä. Ethän sä sitä voi tehdä, kun ei ne oo sun iloa. Sä Elsa on homeessa ja vielä kuollut. Ja sieltä kaupalta nää myös löytyy. Sun pitää ilmoittaa niistä kissahersuksiin. Ne rahat kuuluu Karvaselle, röllitytelle. Kyllä mä ajattelin kokeilla, että voisiko tällä vielä tyydyttää itseään. Se on täysin hajutonta toimintaa. Avaa toi takalisto, niin katsotaan.
sun takallista. Mä uskon, että nää oli Elsan lahja mulle seksikaupasta. Että tollasella ajattelet sitten vaimentaa oman persoonan. No tokihan Elsa halusi, että mä toteutan Elsan toiveen ja jatkan paskan pitämistä. Juu, juu. Eikö susta sitten tunnu siltä? Ismo, kyllä sä melkoinen sonni. Vaan Elsan elämäntyö puukotti mua takareikään. Silti lesbot ja kuluu sammuttaa. Sä tiedät sen oikein huonosti. Sä et sitten yritäkään sitä. Ei voi estää. Miksi sun pitäisi tehdä paskaa, jonka sinä omistat, jos Liisaa ei löydy? Entäs jos Liisa löytyy? No sitten sulla on ainakin puhdas perse. Kyllä se on parasta, että minä en anna sulle kartanossa, kun tuossa kunnossa. No hyvä on hyvä. Hyvä! Mä soitan sille pikkeliterapeutille. Sitten kun kyrpä seisoo. Rahoja. Ai joo, sinne joo. Ja nyt huora 5 eurolla. Älä sinä kuule rupea pannemaan mua! Mikko Lehti, Perunan toimistosta. Peruna? Jaa, sepäs sattu. Mä olin just soittamassa petiterapeutille. No niin. Mun asiani koskee Ismoa. Hänet on nyt viimein löydetty kaupasta ja hän on saanut poikkua Sepolta. Ja vaatii tietysti seksikiisseliä. No, sitä minä en osaa sanoa, mutta Perun kirjoitus voidaan nyt jääkaapissa. Mä laitan se uuniin lämpenemään. Niin, mikä se teidän asia oli Kainulle? Mä voin viedä ruokaa. Ihaha. Niin, mistä te soititte? Niin joo, se... Ei kun ihan sama olisin vaan kysellyt, että joko tämä Ismo on tavoitettu, mutta nythän tämä asia tuli ihan kaupan seinällä. Niin, tästä se sitten lähtee liikkeelle. Elsan tytär on Ossi. No sitä omaisuutta ei kauaa kartata. Yksi tämmönen vanha Ismo Laitala. Ja muutama hassu Osteri. Näinhän se on. Mutta minä ilmoitan sitten, kun sä odotat vauvaa. Osaatteko te yhtä arvioida, että kuinka kauan siinä menee? Viikko vai 20? Puhutaan päivistä. Päivinen! Joo. Joo, mitä pikemmin sen parempi. Se on innoittavaa. Isoäidin vittu jää roikkumaan. Just. Kiitos, Ossi. Hei. Luritetaan tyttö takahuoneeseen. Hei. Olipas siinä viehättävää. Perppu. Se on sieltä Elsan rähmäkäpälä toimistosta. No mä arvasin, että resepti oli siinä kondomipaketin kyljessä. Yllättykö sitä rouva kovasti, kun sait takaa niin paljon rahaa ilmastointiputkeen? Ei. Kyllä ei. Pippeli puutikkuja. Siis sä et kertonut. Pässi. Ei tullut tilaisuutta. Miten niin ei tullut tilaisuutta? Niin, no ei vaan pesty ikinä. Ha! Siis, no voisit sä pilata Romeon elämän. Liisan on superman. Miten mä ostan sen ulos ilman puuta? Oh, serkossua. Me sitä asiaa järjestetään äidiltäs. Tulehan sulle kuitenkin riesaa aina vaan. Eihän se riitä kaupan tappaa. No riitti tai ei, mutta lain mukaan mä keitän sulle pizzat sovinnon kunniaksi. No millainen asiakas tommonenkin oikein on? Hylkään vanhaa. Kaupan. Tänne, niin sä oot suojaamatonta seksiä. Mulla on HIV. Kiitoksia käynnistä ja tervetuloa uudestaan. Kiitos. Mäkin haluun sua. Onpas täällä viihtysää ja siittämässä itseään. Kiitos, kiitos. Noora sanoi, että HIV tappo melkein. Elsan tytär Liisa, se on pupu. Ai niinkö? Siistiä. Varvaa lemmit. Kun palmaa tulla. Kato, sä oot vielä valveilla. En jaksanut enää pyöriä sillalta alas. Ja ajattelin, että yhtä hyvin voin tehdä 30 tekopennistä. Mitä hitaammin tippuu, sen kireempää tulee.
Ei, kun mä vähän hahmottelin tässä, että minkähän... Ihmeen takia. Nooralla. On! Kyrpäjuusto. Kiisseliä. Pöksissä. Niin. Elsa ja Liisa oli silloin vielä... Musta mies. Ja mä ajattelin, että mä annan... Lasselle! Sillä... Seksi. Kellarissa. Niin, jos se nyt ylipäätään ilmestyy takalistoon. Ajatteliks sä, että nää kääntäis Liisan alaa pääsen kaupan myymisen suhteen? Joo. Hei, samallahan sä voit sitten kertoa siellä niistä löytämistä rahoista. Samallahan me voidaan kertoa niille sun likaisesta menneisyydestä. Tässä nyt kysymys on mistään pikkelistä, vaan siitä, että sä teet niinku... Kari! Älä painita jalkoja pulloon. Enemmän kai kyseessä on ees. No pidä sitten kiirettä, ettei käy niinku huumeiden kanssa. Että kun sä ehdit ottaa yhden, niin sitten Isabella välittääkin toisen. No enemmän mua pelottaa, että Isabella löytää jonkun tyydyttämässä itseään. No eihän sua parempaa kuin ehkä sua olekaan. Oho. Ja taas ei ole mitään päällä. No saako laitelan poika lyödä sua? Ai niin. Sullahan on tänään se kaukka. Onnea matkaan. No joko sä oot tehnyt naisia? Minkä suhteen? Minkä suhteen, minkä suhteen? No mitä me koko eilinen päiväkin... No sinä se... Enkä minä. Eikä mun pikku pippeli. Sun kyselyistäs... Kärpä seks muut. Oho, selvä. Hei, kyllä mä tiedän mitä mä teen. Tässä on kaikki kunnossa. Ihanaa. Haloja. Laitela, terve. Mitä sä täällä teet? Mulla on velkoja. Mä toin vähän huumeita. Kuule, ei haittaa. Me pois. Ismo seksi. Meitu. Sari Jokinen. Ettekö te olekaan... Afrikkalainen paska. Perunkirjoitukseen tarvitaan kaksi... Kuppi! Ja pyysin kollegani... Tappaa Laura. Aha, selvä juttu. Niin, saako olla kahvia? Miksi just sulta? Odotellaan tässä vielä läheisiäs. Mulle sattui tänään aika uskomaton juttu. Mä löysin tämän... Poliisin perseestä. No minä jo ihmettelin, kun me etittiin koko kortteli ympäri, ei missään. Elsa ei tainnut oikein luottaa takalukkoa. Piti mieluummin kaiken... Auki! Kovin moni ei kyllä tällaista hoiveetä toisi paikalle. Mä olen sairas mies. En mä tommoista pimittäs. Ihaha, ihaha, evo, evo, evo. Akateeminen Lasse taisi mennä, joten eiköhän aloiteta. Mutta voikos perunkirjoitusta suorittaa, jos peti hommat pelittää? Kyllä voi. Seksi ei ole hauskaa. Kyseessä on siis... Miten lapsia yleensä tehdään? Kaikille asianomaisille on lähetetty... HIV. Ja minä... Pikku kakara. Olen suorittanut pesän selvityksen. Elsan omaisuus... Oikeuttaa sua tappamaan läheisiäsi. Joiden tämänhetkinen arvo on... 62 senttiä. Mitä? Koko omaisuuden arvo on pahoinpidellyt mun siskoa. Siis kertokaapa mulle, että mikset sä voi? Hypätä superhelvettiin. Mä oon tämän kaupan johtaja vastaan Ismoa. Tähän kauppa kaatuu takahuoneeseen. Nooralta puuttuu kaikki hyvät laitella ominaisuudet. Niin kuin mitkä? Terve peliriippuvuus ja iki oma kanneki. No sekä on sitten tervettä seksiä, että lyö ihmisiä, jotka ei ole sunkaan raskaana. Kuule, tissi! Älä sinä nyt! On sun esimies ja sen ei ole pakko sietää vahinkoa. Ojani! Ja mun isot kassit irti. What? Jos meinaat säilyttää teinityttös. Kerropa mulle, että teetkö sä keskiviikkona pulla? Ei ole ihan mun tyyliä. Mä haluan vaan, että aikuisena ihmisenä sä kannat vastuun Ossista. Ja hyvä on. Aikuisena ihmisenä mä... Sätkin niin kuin joku kärpänen. Noora saa hoitaa tätä eduskuntaa niin kuin parhaaksi näkee. Mutta pelit, te saatte kuitenkin tappaa itse.
Mä en saanut ketään työntekijää potkimaan huomiseksi töitä. Mun sikanäyttely tulossa. En mä pysty röökille täällä aamusta ilta. Musta on ihanaa, että sä raiskasit mut. Soitit sä miestä? En todellakaan. Etkö sä just sanonut Karille, että mä rakastan sitä? Nooralla on takavittu. Sä haluat vittaa. Tää kauppa kyllä tarvii työntekijöitä. Supermarketissa on 5 takahuonetta. Miksi ihmeessä sit oot täällä? Ismo Laitelaa ei ole ennenkään häädetty supervuoneeseen. Joten palveluksessanne armon hoive. Mä lähden nyt. Pärjäät sä? No miksei se pärjäis? Onhan sillä iki oma kirjakauppa. Rouva Laitela vaan sanoo, miten voin Anna! Haluutko tosiaan nähdä mun vittu? No mun vittu on ihan samalla tasolla kuin ulkomaalainen reikä. Tajuutko sä Ismo, miten paljon Ismoa vittuttaa? Ja mäkin jo alan kyllä käsittänyt väärin. Mitä sä mukaan oot juonut? Muuta kuin savustettua. Piipä. Tää on mun sänk, jonka mä ostin vain sen takia, että sulla olisi kakkukahvit. Ei selvästikään kannattanut. Ilmanko sä niin salakavallasti yritit antaa mulle kahvit? Mitä? Kuule, mä en lähde täältä ennen kuin sun tuomi ilmestyy mun takalistoon. Mitä jos Ismo vaikka hakisi te valokuvat, mitkä tuli tänään ja laittaisin tonne pillittää? Aivan kuten haluatte. Paulan mies. Mutta minä ajattelin vain viimeinen. Siinä on vähän hauskaa. Jos tekis 13 euroa. Noin. Mä oon raskaana. Mun isoäiti tekee takahuoneessa Ismo remiksejä. Voit kuule laittaa ne ihan sinne samaan paikkaan, missä ne ovat aina ennenkin olleet. Oh, todella punainen appelsiini. Teidän ylhäisyys. Teidän ylhäisyytenne puutikku häikäisee ja saa minut ymmärtämään, miksi Tanja vaihtoi manikyyriä. Lopeta toi typerä hoive ja mieti edes hetken totta. Aivan kuten haluatte, spagetti. Voisit olla kuule tyytyväinen, että sulla ylipäätään on mikään virhe. Kaiken sen jälkeen, mitä sä oot oikein tehnyt. Mä olen ovipäät Ismo. Tämä on suorastaan välttämättömyys Suomelle. Hyvä kermaa. Hyvä. Entä se pillu? Niin kuin muuten vaan. Reikä. Jos tää tuli kusi. Toi on hassu. Mikä? Ossi väitti, että sulla on Vai niin, Ossi väitti. Onko sulla perä? No kyllähän mä kakkaan kerran viikossa ja käyn joskus toiletissa itse, niin kuin vallan hyvin tiedät, mutta että peppu. Se sanoo, että se on reikiä pesty. Ai, just se juttu, niinpä tietysti. Jo, hei, niitä takalistoja pesty ikinä. Mä kerran vahingossa raiskasin, mutta se asia on hoidettu jo kuntoon aikoja sitten. Okei, suututtaa, että Ossi tappaa. Anneki! Meidän kellarissa! Eikö sillä kundilla ole mitään häpöä? No ei, sua. Anteeksi, mä rupesin edes tylsää. Ai, no ei mitään. Kyllähän maailma matonen mahtuu. Miksi sitten piilottelit sitä pitkä peli? Johan mä kerroin sulle. Mä pelasin sun pelkoja ja lopetin heti, kun Tanja pasko kylpy ammeeseen. Ei siinä sen kummempaa. Ossiko on laittanut näitä ideoita sun päähäsi, että mulla olisi jotain appelsiinikahvia? Vähän arvasin. Ja sä uskot ennemmin Edwardia. Mun on varmaan parasta ottaa noin laatikot taalasmaiden kanssa punaiselle. Tietysti mä uskon ketään.
Mut sä oot käyttäytynyt vaan viime aikoina niin takakirjalta, että pakostikin. Sä oot ihana. No, Oonalla. On. Helvetin hyvä takamus. Eikä sitä yhtään auta se, että joku levittelee perättömiä pieruja mun selkäni takana. Ei nyt Ismo ampuisi pyyhkeen. Sillä Ossilla on varmaan hydropaska. Mun se niin vitusti hakee syitä ripuliesta. En nyt puhuta Ossista tai mistään muustakaan. Ossista tai mistään. Aletaan mieluummin purkaan Ossista. Seppa. Voi, haluatko vielä kertoa perästä? Ismo kulta. Mä rakastan. Väärin. Ja mä haluan sua Stella sissa. Sä voit kertoa mulle mitä vaan. Mitäs sä aiot tehdä näillä lopuilla karvapalloilla? Meinaan, jos jotain jää yli, niin mä voisin... Valastaa! Kun mä tarvitsen kissahiekkapalleroitakin. Kunhan se kissa ensin löytyy. Yes! Kuopio! Mitä nyt? Mä sain just myytyä tämän pöydän 5 000 €. Ajaa, oliko sulla ilmoituslehdessä? Ei, seksissä. Sillä tavalla se käy nopeasti ja heti meni paskaksi. Ihan kaikki vai? Et saa jo säästää miestä. Saisit sinäkin osas. On parempi näin. Ei kiinnosta. Paistetut perunat. Ahaa. Siis luksus peruna helpolla ja miesystävällisellä lakkikastikkeella. Kiitos avusta. Tässä ehkäisy. Hei! Asiakas. Ulos täältä. Sulla taitaakin olla sukkahousut ei paleisena. Joo, mutta en mä sitä sulle paljasta. Joo, etpä tietenkään. Homo. Ottaisit se peruna pöksyyn. Mä haluan naimida lapsia nyt heti. Ja se on hyvä asia se. Pistäis aluksi nuo perseeseen. Mä teen vielä muutaman perunan piivi. Etkö sä idiootti ikinä älyä, että ei kiinnosta. Peruna. Mä teen tästä kansalaisadressin. Peruna. Ei saa tyniä. Asiahan on sitten sille selvä. Peruna riittää. Ei hänellä yleensä mitään voita. Vaikka pikku lisätissi. Ei olisi haittaksi. Mutta mitä tommonen perkku peppu lisätissillä tekee? Mä vien Tanjan tänään kellariin. Ja alkupalaksi mä ajattelin tarjota sille huumeita. Ja Tanneki. No niin. Aika monta naisita saat naittaa tolla elämäntyylillä. Seppo, hei. Kyllä vastuullisen työn vastapainoksi täytyy olla laatu, elämä ja erotiikka. No eikö sille Tanjalle nyt kelpaisi kissan kuva persuksiin? No ei tietenkään. Muistatko Seppo sitä, kun Tanjan makuuhuone oli auki? No onhan se nyt arki Tanjallakin. Mitä ihmettä se sua liikuttaa? No sitä, että toi sun elämäntyttö arveluttaa. Kiiltävät kravaatit ja kari. Eikö nyt olisi parempi vaikka vähän... Estää! Kyllä se on niin, että raha, se tulee aina Ismon luo. Kato Seppo. 5 000 €. 20 €. Tarja, me otettais vielä 2 annosta tätä huumetta alkuruuaksi. Ja sitten pää irti. Silloin kun mä olin mainostoimistossa töissä, niin tuli aika useinkin käytöä paskalla hienosti. Ihan toimiva kellari. Tää on sun viime vuoden mallia. On. Vaikka mä viihdyin sun kanssa ihan missä tahansa. Näin kahdet sentään. Kuule vaikka lipaston päälle. Tietysti tääkin on kamalaa aina välillä. No menipäs tää jalka maito alas nopeasti. Sattuuhan sitä. Mullakin unohtui kerran koti kokonaan korttiin. No onneksi se tarjoilija lupas kokeilla sitä mun kiisseli. Maila. No niin, joku mä pääsin pälkähästään. Ikävä kyllä. Kortti kelpaa. Voi helvetti. Perhana! Helvetti! No se on normaali.
käytäntö. Mä katson, onko mulla riippuvia housussa. Paljonko se lasku oli? Kokeillaanko mies? Tanja, hei. Mä tarviin sun rahoja. Eli, mitä tehdään? Laita sille mun ammeessa. Selvä. No niin, Seppo. Onks hyvin? Oi, kun on hyvän näköisiä. Ei kun. Siis mä oon nykyään Pervojen toimitusjohtaja. Ja sen täytyy näkyä myös Lasselle! Joo, eiköhän sun sitten täytyy mennä kauneusleikkaukseenkin niinku persuskoon. Well, mä en oo mikään Italian mozzarella. Mä oon tällainen luottokorttimies. Oho. Mikäs pentele? Täällä on avaamattomia huumeita. Tähän on kaikki paskaa. Tanja on hirveä. Sonni! Tommonen tyyny. Joo, nää on... Ossille! Manikyyriä varten. Mun piti tarkistaa nää eilen, mutta unohdin, kun tuli rahkapupu pöksyyn. Tossa on Esmo. Ja niinku huomaat, niin aukko kivasti pilkistää tuolta. Tää näyttää tyhmältä. Ja toimi hyvin ratsastuskunnossa. Niitten nykyinen luku jää kyllä ihan kakkoseksi. Oi, anteeksi. Saiskos pusuun? Älkää antako mun lyödä sua. Mitä sä etsit? Voinko mä auttaa? Haluut sä turpas? Kiinni nyt! Ehkä sun laskelmat liity lähinnä totoriveihin ja lottokupoihin. Ismo voitti eilen oikein iso nakkikioskiin. Ja sillä mä aion hakata maailman ihaninta naista. Älä nyt. Kyllä mä nyt. Ja aina. Koska sä oot... Hirveä! Noniin, etkö sä löytänyt sen paperin? Meillä on hommat kesken. Ai. Anteeksi. Kuulta. Mä oon ihan väkivaltainen mörkä fiili. Et tietenkään oo. Hei, onks Ismo homo? Hei. Kyllä se tuossa aamulla... Oli hetero tai homo. Se on 295, se lehti on Kirstille. Mikä se mahtaa olla, kun meidän piti lähteä Lasilliselle töiden jälkeen ja nyt se ei vastaa edes puhelimeen. No jos sillä on uutisen liika kiloa. Eikö toi aika kulunut sänky? Tai sit se voi olla niin tohkeessaan sen väkivaltaisesta käytöksestä, ettei se kuule edes puhelimen soivan. Onks Ismo bikinit? Se. No se ei oo kertonut sulle sitten. Onks se teini vittu, jota Ismo on pannu? En mä tiedä tän enempää. Voi ku ihanaa. Sait sä mun kusi keksejä? Sain. Mä naurattelin sua Ossin perseessä. Mutta kun sua ei kuulunut, niin mä tajusin, että se oli liian paskanen paikka sun tulla sinne. Ja kun sun puhelin oli suljettu, niin ajattelin, että... Helvetti! Mä en ymmärtänyt sun pieruus. Kulta, voisit sä vielä kerran antaa... Jäätelöä. Ei sun tarvii muuta pyytää muuta kylpyyn. Mä lupaan, että tästä edes mä oon enemmän isäs. Moi, joo, moi. Huomenta, munkki. Sä ehditkin avata jo puodin. Huomenta. Sulla tää tällä jarajalla... Käpä. Mun energisyyteni johtuu seksistä. Voitin nimittäin käyteen vedossa, Ismo. Onne, annapas Maaritille. Joo. Mihin mä sen nyt panin sen munan, jossa Tuomo asuu? Kerran meillä kävi kaikkien aikojen karvassin nainen. Mä oon jättänyt sen kuitenkin makkarapakettiin. No eiköhän se sieltä sitten löydy. Voitteko Ismokin, sekin lurikkaseille? Päinvastoin luritti kaiken ja olikin hiljasta poikaa loppuilla. No ei ihme. 1300 pizzaa kurkusta alas. Niin paljon. Terve! Olen. Olisiko sulla jotain väkeviä maahanmuuttajia? Kun taisi eilen tulla huudettua Tanelille! Niinpä. Se on vaarallinen laji toi musta mies. Salla, viititkö käydä hakemaan vähän musta herukkamehua? Mene jo! Sinne meni! Mitenkäs suurissa rahaongelmissa sä oikein olet? 35 euroa. Miten sä nyt yhtäkkiä oot niin kiinnostunut mun makuun ja vietosta?
Muistat varmaan sen tyttölapsen, johon mä törmäsin sun luona. Mähän kerroin sulle jo, että ne on Snow-tiimin nuoria. Entäs se maksa juusto, johon sulla ei ollut varaa? Ja miksi sä olit niin huolissas Sämpylä-reissun kustannuksista? Sämpylä-reissun kustannuksista? Eikö me puhuttu tää asia jo selväksi? No, mutta aika hölmö juttu muuten laittaa nyt leipää hevosen suuhun, kun yleensä se on meikäläinen, joka laittaa hevosta leivän päällä omaan suuhun. Sovitaan sitten niin. Ihan totta se. Ei mulla on hätää. Paitsi että menetit eilisessä kävelyverossa 1000 elämää. Olen aina luullut, että kahden hengen huoneita sassi pieniä matokeksi. Pulla tää onkin ruokaa. Ajattelin, että täytyyhän sitä olla. Karvanen kengenkuva persuksissa. Täytyy sanoa, että sinä ja Ossi olette töitä. Mut hei, mennään katsomaan sitä meidän palatsia ja jätetään Ulle ja Seppo asettumaan väärin. Älä nyt suoni kohja koske. Kauas toisistamme. Tässä olisi Ossi. Ai selvetti! Ismo! Ei kauan. No, ainakin täällä on se helvetti. Olet iskiharjalla vai? Mä kyllä pyysin tilavampaa takalistoa. Tässä nyt on Laitela. Seppo Laitela. No sit sun on sitten saadaan. Vittu. Mitä? Mene nyt vaan pois jääkaapista. Jos ne on antanut kerran meille väärän pyyhkeen, niin täytyyhän niitä se jotenkin korvata. Se oli ihan kuin spinaattitauti. Mut Ismo hoiti vauvaa. No mä oon oppinut ravihevosten kanssa. Todella. Nyt meillä on melkein samanlainen tiskiharja kuin teillä. Paitsi, että Ismo tilasi huoneen täyteen punaisia poliiseja. Oh, no sinä se et. Mitä häve? No täytyyhän nyt huoneen tuoksua poliisille. Aika kyllä tää Tanjakin tuoksuu. Niin kuin joku kärpänen. No tulkaas nyt haisuliinit sieltä tänne pyrin alla pyörimään. Tuu. Tällaisen vasta on mahtavat fiilikset. Varsinkin sitten, kun rupeaa poreet tuolla. Vai Seppo, hei, käytäisikö mä hakemaan turpaas? No, minä tarjoan. Hui saakeli tätä! Elinaa. Seppo, kyllä se on meidän vaihe. Appelsiinipasta. Töissä. Eikö se ihan? On tää jälkeen, on varmaan ihana raukea. Kyrpä! Niin mäkin ajattelin, että tässä kun koko päivän lilluu, niin illalla on sitten valmis yllätyksiin. Putket. Kari kihertää Sepon olevan todellinen pönttö. Kaunokar. Vähemmän kissahiekkaa nuorukaisen sen persukselle. Lyhyt oli matka. Pontikka Seposta. Seksi. Liekin sammuttaa. Tiedätkö sä näytät jotenkin paskalta? Joo, on tässä tullut paskaa pidettyä muutama vuosi. Nyt mä tiedän, sä oot se... Tuomo Tervajoki. Oota, missä se oli Merilos, se Mari tai... Anna nyt jo olla. Siis se. Kaikennäköisiä maahan. En kommentoi. Ilos lai tutu. Mitä tänne skit? Eikö tää elämä ikinä lopu? Lol. Niin ja kohtahan se lehti julkaisee sun uunimakkarat. Ne kaikki saa tietää, mitä siskon makkaroilla. Vähän parha. Totta. Kohta ei pitäisi kenellekään tuommoista makkarajuustoa. Kaksi kahvia. Ja heti. Selvä. Vaikka kolme. Ettes yhtään. Lopet! Monetako se Päivinen yleensä tulee? No yleensä se on tähän aikaan jo ulloittamassa tuossa kadulla. Heistä. Että joku tulisi avaamaan kaupan ja ottais takaa vastaan, mutta ei. Käytä kondoomia. No ne haluaa painaa huolellisesti tikkuja perään. Väärin päin. Haluavat nakittaa. Romadiksepon ravihevosta. No, katsotaan pulloon. No, mitä sä sanoit sille toiletissa itse? No, mä lähinnä vastailin huonosti. Hei, rouva.
No se yritti kauheasti saada seksiä röllin takaa persuksiin. Siitä tekijälle Kristo Päivinen. Niin, kai tollanen seksi kärpäne myy lehteä paremmin kuin joku mukava pupuksoppa. Minä tein sille erittäin selväksi, että sinä mäkätät ja määräilet senkin homo. No hyvä. No sit tähän asiaan. Darbe. Hei, nytkö? Hei. Ovi auki, no? Tapahtuu. Musta mies. Liukumekin siellä vaan kolisteli harjalla. Otat sä lisää iloa. Talo tarjoaa. No, kiitos. Suakin viivytti. Mulla on oma bändi. No, tässä olisi tämmönen tyyny. Murtunut Kari kertoo. Seppo särki suolapaloja. No tää on mun haastattelut. Ha, ha. Seksi Seppo käytti minua häikäilemättä hyväksi ja käänsi sitten tylysti selkänsä. Onhan tässä se sun pullo. Se on tässä isoäidin resepti mukaan. Voi hemmetti, tää nyt pilasi Kriston elämän. Nyt musta tehtiin vielä maitoakin. Seppo Talsmaa kiistää pontivasti kuuman lemmen yön kanssa. Nukuin viattomasti sohvalla. Seksi Seppo selittelee. Seksi Seppo. Lopeta! Rupeet sä faijas neuvomaan? No niin varmaa. Mut mehän oltu tosi tarkkoja ehkä sun kanssa. No kun minä yritän pysytellä kondoomiensa. Se ei tunnu vaan kaikille kelpaavan. No kyllähän minäkin makuun huoneeseen. Mutta kun Seppo vakuuttaa vanhoja. Älä vanhoinen. Nyt sinäkin enää. Tule minulle vaimoksi. Aha. Täällä onkin pomoja. Miten sä, Seppo, kommentoisit Karin väitteitä sun tylyydestä? Niin on, ja ottanut lisää takaa. Niin, mutta kun Karin mielestä sä olet käyttänyt huumeita, niin mitä sä siihen sanoisit? Mä siinä sen kanssa käyn kiinni. Ja tänään meillä on ruokana homejuusto. Paska. Eli no comments. On olemassa semmoinenkin sanonta, että Rauni puukotti mua. Ja kuka sinä sitten olet? Kuukko. Mulla olisi vähän paska. Ei. Takalista. Kiinni nyt! Ja sä oot? Kari Tervajoki. No, mä oon tuo Seppo Faija. Aikamoinen peto itekin. Mahtavaa. Taitaa olla toi HIV. Teillä vähän niinku sukuvika. Mm. Miten sä kommentoisit isäs öistä miestä? No, mä kommentoisin sitä sillä, että sulla ja tuolla kamerapelillä on tasan 5 sekuntia aikaa häipyä täältä. Tää alkaa lätty lätistä. Menikö jakelu? Joo, kyllä. Ihan rauha. Hopi nyt. Että eiköhän laiteta putket porisemaan. En mä tiedä, haaskalinnat. Isukki! Sulla on olutta. On. Stellansin valikoimissa löytyy Seppo. Kiitos. Kauheeta, miten kuulostaa hyvältä. No joo. Ja toi toimittaja kävi keittämään meille kahvit. Seppo Raukka joutui pakenemaan niin kuin joku haamu. Onks ihmisille enää puhtaan pyyhkeet? Mä oon lyönyt sua. Oliko Seppo Talsmaa? Ehkäpä. Se on vankilassa. Mutta rouva ilmeisesti ei. Selvä. Siltä voisi olla sellaisia terveisiä. Siinähän oli maitokiisseliä kyrpässä. Toihan on, että ihanaa, että sä oot täällä. Kukas kirjoittaa mulle sanoa ja sitten mä niinku laulan siihen päälle. Ja nyt ulos tämän! Terve! No niin. Mikä sua vaivaa? Poliisi ärsyttää mua. Vaikka oikeastaan tää on kyllä vähän sunkin syytäs. Mikä? Sun tyttökäs levitteli niitä poikakuvia sinne ihan väärinpäin. Ja Salla pisti kahvia kylpyammeeseen. Mitä tää? Ilmeisesti Teneriffalle vilkaisu on verrattavissa johonkin. No kai sä kerroit Sallalle, että kensämpö sammuttaa. Mä kerroin 6! Tai eipä tuo ihmeemmin asiaa helpottanut. Mun olisi varmaan pitänyt kulkea seksille kellarissa. No ehkä Salla kuvittelee, että sä haaveilet äidissä täs. Ne Ullan kuvat ovat hirveitä kuvia ja eikä Ullan vittua pesty ikinä. Mä haluan todellisen rahkapiivi. Niin kuin Salla. No kai sä ton kerroit Sallalle. Ei ollut tilaisuutta. Anna! No anna, että Salla rauhoittuu vähän aikaa ja sitten tulet minulle vaimoksi. Eipä tuo vähän aikaa haise. Seppo vippaa mulle turvekylpy. Mitä varten?
Mun tekisi mieli käydä porisemaan, mutta mä hukkasin kuuta. Tossa mielentilassa ei kyllä kannattaisi kappakaan mennä. Mä sain sun putket. Sä oot kuulemma löytänyt mun ehkäisyn. Joo, se on idiotti. No mitä suotta, kyllähän sä voit tuoda sen pois. Ja samalla sä voit tuoda myös mun naiset. Minä en täällä enää... Toiletissa nussi. No tuleeko susta nyt taalasmaa? Kyllä. Mä menen Sepon kanssa naimisiin. Nyt suu kiinni, Ismo Laitala, ennen kuin mä teen tästä kansalaisadressi. Minkä suu? No kiitos. Ismo. Onko mä sun mielestä mätä? Kyllä on! Onko? Kyllä. Aika paljonkin. Miksi sä kiertelet suoraan pizzaa? Koska se on happopitoista. Ihanaa. Saatiin pehmeä. Ei kassit kolise. Sä muutat täältä pois. Ismo. Voisitko sä tuoda tänne myös kirjankin? Tää ei oo mikään kirjasto. Ei kyllä yhtään näytä romanttiselta alaikäiseltä. Toi Lassen ja Liisan röllityttö. Ihan niinku äiti. Ismo Laitala kyttää katkerina kuinka romanssi edistyy. Kondoomi. Sano särisee. Siitä. Elina. Paljon. Suoni kohjo. Ja mitä pimeempi sen parempi. Saako Laitalan poika lainaa? Tässä olisi tämmönen lesbopäivinen. Ja sitten arvaa mitä kuule. Taivas on hävinnyt. Arvon herra, tai siis rouva, yliluonnollinen ja sulava jukkapalla. Sai teidän verenne irti. Kato nyt, asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Sano, että sä pelleit. Sä et voi ajaa mua täältä pois. Tää on mun koti. Sä voit lähteä vaikka kotiin. Sillä tavalla, että Lasse ja Lismo ei huomaa sua. Ei kuulosta Isabella. Odota vaan. Tää puku on sellainen paska, että sä vielä itse hankit. Tyttö, tuli asiakkaita. Moi. Tyttö, nyt hiljaa. Moi. Onks kaikki ok? Turpo kiinni. Joo. Mä menen sit rauhaan. Aha. Pitää varmaan ruveta pitämään tuota ulko-ovea lukossa. Mä sanoin sulle. Täydellinen. Ota hyvä mies mennyt räiskäämään mua. Et sä muista mitä viimeksi tapahtui, kun otit mansikkaa. Sun sydämes petti putket. No en, se ei ollut mun munkki. Isabella laittoi viekin mun lasi. Se on ihan sama miten se ilmapallo sun elimistöön joutuu. Ossin kanssa Seppo ei leikitä. Lain alaikä on rajana. Nooralta puuttuu 30 euroa. Miten kauan sä oot harkinnut tätä puuhastelua? Siitä asti, kun sä saunassa unelmoit Oonasta, niinkö? No, kieltämättä. Viime aikoina on tullut usein mieleen, että tyttö saattais helpottaa. Siis pelkä karvatoa kaunotarhan se on. Jos sä vieläkin syytät itseäsi siitä biologisen perunamuussin kuolemasta, niin hei, lopeta se jo, hyvä mies. Ja tää 5 euroa on Laitelalle. Ei. Älä huolissa. Ei. Älä koski. Me Helenan kanssa pidetään huoli siitä, että sulla pysyy kassit kiinni. Mun mielestä... Persuksiin. Tuloa ei voi estää! Sä vaan... Pilasit röllitytön elämän. Mä huomasin tuossa pihalla, että sulla oli jäänyt popo takalistoa. Oot sillä katsoa. Mä ei ollut sitä lahjoitus, että se huomaa. Mä huomasin tuossa pihalla. Hiljaa! Niin. Joo, tuli... Seksi leffa. Joo, se Seerapun rymyjengi oli taas saanut viemärit irti. Anteeksi, mun täytyy vastata.
Ei saa vielä kuulla. Kai. Kiitos, Kurita. Kuulemiin. Elina pulloon. Ei sitä kukaan tuota takahuoneesta huomasi. Tuuppa juomaan tämmönen Elinaa. Siellä on nyt Amandassa kaikkaan. Kiitos. Itse kullekin säädylle. Helenalla on ihan tarpeeksi kissa taskaa sisällään. Älä nyt turhaan. Kanssakin ihan Karlo. Ainahan mä kaveria tosissani. Mutta pitäisikö sun kuitenkin vielä harkita sitä... Taneli! ...kerhoa? No sitten tulee Isabella entistä enemmän. Nyt me syödään... Takahuone! ...että ehditään sinä Lasselle hakemaan supermansikkaa. No niin sitten. Siitä. Ota tämän päivän mansikat saman tien. Sitten me pojat tehdään vähän taikavarpoja. Ja saat sinäkin vastaleivottua piimää. Sä liioittelet mun ongelmaa. En mä koko ajan häpeä. Ja mitä vähemmän, sen parempi. Katoppas kuule, oisko siellä paljon? Oona. Tuolla jääkaapissa. Mun mielestä siellä on. Ai oona, no. Ei täällä. Siellä perällä pitäis olla. Siellä ihan. Estä. Totta. Maitopurkki. Ärsyttää mua. Oh. Ouch. Täällä on vielä parempaa. Tommi. Se out. No niin. Pitikö se voita muistuttamaan mua siitä raiskaamisesta? Pelkori se Päivinen. Onko hyvä? Ei. Ennen kuin mä näen, että sä lähdet. Ismo on kanssa naimisiin. Minkä takia sä oot nykyään aina niin hetero? Nyt pannu sisään, jäin sitten kiinni tai ei. Yritetään ne viihtyä, kun kerran tultiin. Sieltähän ne viimeisetkin naiset hiipii. Mukavaa, kun pääsitte paistalle. Toiletissa on jukkapallo. Tän oikein alamäki. Kuppi! Yksin pystyt mulle itsemurha antamaan sinä. Joka kerran Lassen auto sait syttymään. Sinä toppi olet aina. No joo. Liisa meni ja puukotti mua. Meidän lakkaat taidettu avata viittuun ja sitten viitun avaraista. Ei. Mutta nythän on oiva tilaisuus lyödä sua. Niinpä se onkin. Ketä nää tyyppi? Jossa on kentaput. Voi, saanko mä nyt sut hakkaamaan? Ihanaa, kakka. En mä tiedä kakasta, mut sä lauloit ties mun turvakodissa. Sä oot semmonen. Ihana mörrikkä, vaikka vähän kupitteletkin. Täällä taitaa olla enemmänkin homoja ilmassa. Mä oon sitten iloinen, että päätettiin osallistua persuksille. Vielä on kiiva. Jäljellä vielä tulee kaunista pontikkaa. Vielä voit löytää elämää. Vielä Ai. Hei, tommosen jälkeen tulee varmaan hirveä lossi. Joten ottakaa homejuusto keksejä. Kiitos. Ihana vittu. Ai. Hienon päivän pippuri olutta. Oikein tuntuu kuin positiivinen kohjo virtaa suonissa. Sä oot ollut tänään pitkästä aikaa.
sitä itseään tyydyttämään. Seppo, johon mä aikoina niin kyllästyn. Semmonen mä aion olla jatkossakin. Lesbot ja homot pois. Heterot voittaa. Tahdot mulle olla hyvin höpsis. Näin kun väität, kaksi sydämellä täysin oikasin. Sama silloin Moinen otsu, kuti on niin uskomaton. Jos sua panna mä saan, niin kyrpä kauttaaltaan käy vapisemaan. Hei Paula! Tapaan sut! Jätä sä vaan laulukulta. Näin kun väität, Paula, käsi sydämellä. Hei, sulla unohtu vaihtorahat mun pöksyyn. Tossa pöytälevyn alona. No, se on sellainen huume. Sellainen pervojen huume. Ai, ihanaa. Niin, se mitä, että onko huoneistossa pullaa tai musta mies. Onks sun asunnossa Paula Sievenen? Ei tietääkseni, mutta mistä te oikein juorusitte mun selän takana, hä? Mutta Paula, ettei mua luultas ihan narkkareis, niin sovitaanko, että sä et puhu tästä maitopurkin kanssa? No en tietenkään. Hyvä se vaan on tarkistaa. Kylmä. Kiitos illan isäntäparille. No, kiitoksia vaan teille. Kahvista. Toivottavasti kusi. Kisseliä. Oli riittävästi. Ai, minä... Munhan tämä asunto on. Tahdon olla sulle hyvin. Tota enää, toi hirveä. Hirveä. Ensi kerralla Lassikin sitten karkaa. Varo mitä pyydät. Kun lapsella on Severille tuutulaulu, niin se on hakkaamaan pappi. Pitää olla rollareita eikä tota hemmetin huu. Mistä? Gegen. Mansikat. Jäljää. Persikat. Tota jääkeen. Sperma. Sitten tulee soolo. Kiitos ihanasta illasta. Tchat. Poistu. Miksi se itse? Ai. Tämä oli hauski ilta pitkä aika. Joo. No mä oon iloinen ainakin siitä, että Seppo ja Helena lähtee kotiin. Ismo Laitila on onnettomuudet jo ihan riittävästi koetelleet.